Kauhavan kirjaston skannausohjelman käyttö. Ennen kuin ruvetaan skannaamaan, niin pitää laittaa kaikki johdot kiinni. Kytkiä laitteet sähköverkkoon ja yhdistää USB-kaapelilla toisiinsa. Sitten on tämä skannattava filmi tai diat asetetaan tähän kelekkaan ja kelekka lykätään paikalleensa. Käynnistetään skanneri ja tietokone ja ohjelmien tietokoneen käynnistyttyä käynnistetään ohjelma painamalla Silverfast silmänkuvasta, joka on työpöydällä tällä hetkellä ainakin vasemmassa yläkulmassa. Se avaa tällaisen ruudun ja tässä täällä on esittelyvideo, joka kannattaa katsoa. Se on englanninkielinen, mutta se ei ole kovan pitkä ja siitä vähän jonkinlaisen käsityksen saa, mitä tällä ohjelmalla voi tehdä ja miten. Ja ohjelma käynnistyy tästä pienestä nuolesta. Ja se yleensä aukeaa tällaiseen näkymään ja siinä näkyy, jos siinä näkyy kuva, niin se on edellisen skannaajan viimeinen kuva. Ja tässä on kaksi ohjelmaa oikeassa, tai kaksi tällaista niin kuin tasoa. Toinen on tämä näkymä, missä tämä Silverfast-logo on punainen. Tässä pystyy käsittelemään tätä kuvaa. Ja sitten kun sitä painetaan, niin se muuttuu siniseksi, aukeaa toinen näkymä, ja tämä on nyt sitten se näkymä, missä skannataan. Ja täällä kannattaa katsoa, että lähteenä on negatiivi, koska meillä on nyt negatiivi. Se voi olla joku muukin, jos skannaa diaruutuja, niin se pitää olla diaruutu. Ja näitä ohjelmia täällä on monenlaisia, mutta niin tämä ainakin toimii ja tuo kohtalaisen kokoisen kuvan. Siellä on toisiakin, jossa tulee niin pieni sitten, että se ei kelpaa kuin web-käyttöön. Ja se lähtee skannaamaan, kun painetaan tästä mustasta starttinuolesta. Nyt se esiskannaa tämän ja näyttää kuvan. Tässä videolla tämä kuva näkyy huonompana kuin mitä se näkyy oikeasti tietokoneen ruudulla, koska video on kuvattu tietokoneen ruudulta ja siinä ei kaikki ihan natsaa kohdallensa. Ja jos kuvat on ylösalaisin, niin sen saa kääntää täältä. Ja jos siinä on teksti ja teksti näkyy väärinpäin, niin se voi kääntää täältä toisinpäin. Sitten painellaan tätä mustaa nuolta. Se menee prosessissa eteenpäin. Nyt se näyttää histogrammin tässä. Ja jos haluaa valotusta säätää, niin tästä voi keskiasentoa hiukan säätää. Ja jos täällä reunassa on pitkältä tyhjää, niin tätä voi tuoda siihen. Parantaa sitä kuvaa hiukan. Sama juttu täällä mustassa päässä, jos on pitkältä tyhjää, niin sitä voi sävyjä hiukan parantaa. Sitten painetaan lisää. Nyt se kysyy, minkälaiset värit tälle halutaan. Tällaiset näyttää olevan. Ja täällä on tämmöinen asetus, mikä niin kuin resetoi nämä ohjelman tekemät asetukset. Ja tämä on niin kuin, ainakin mä oon huomannut, että niin aika hyvin toimii tämäkin. Seuraava porras on, se haluaa muuttaa väriä. Tällä saa muutettua väriä. Se
Jos tästä haluaa tietää enemmän, niin täällä on näiden nappuloiden alla, täällä on video ja täällä on joku PDF-tiedosto, jossa se esitellään, mitä tehdään ja miksi tehdään. Se on englanninkielinen, mutta ainakin tuossa videossa niin näytti olevan siitä sai käsityksen, mitä sillä voi tehdä. Edelleen painetaan tätä mustaa nuolta. Nyt se kysyy, mihin tallennetaan, ja oletuksena täällä on työpöydällä oleva skannaus-niminen kansio. Ja nimenkin se ehdottaa sille, ja sinne kannattaa heittää jotakin vähän perään. Jos sattuu, että siellä on tuon niminen tiedosto, niin ei mene sekaisin. Niitä voi olla montakin siellä. Ja viimeisen kerran, kun painetaan skannin tätä mustaa nuolta, niin nyt se skannaa sen lopullisesti ja prosessin kulku näkyy täällä alareunassa. Sininen palakki menee. Ja kun se pääsee päähän, niin se avaa sen käsittelyohjelman. Nyt se avasi, kun työpöydälle tuli uusi valokuva, niin se avasi sen Windowsin valokuvaohjelmaa. Sen voi sulkia, jolloin se näyttää tämän, missä tämä logo on punainen. Ja tästä voi edelleen muokata ja tallentaa sitten, jos haluaa. Ja me skannataan seuraava kuva. Me siirretään kelekkaa 1 pykälä eteenpäin. Painetaan punaista mansikkaa ja mustaa nuolta. Nyt se skannaa seuraava. No sitten näkyy tämä punainen ruutu, niin tämän kokoa voi muuttaa. Ja nyt suurennetaan se niin isoksi kuin halutaan. Tai pienennetään. Ihan miten vaan. Ja sitten mennään eteen. Jotain se tekee tälle kuvalle. Sitten näkyy histogrammi taas. Annetaan vähän lisää nimiä. Kuvat ei ollut kovan kaksisia, mutta sehän ei ole skannaaja. Noniin. Nyt me ollaan skannattu 2 valokuvaa. Ja jos me halutaan, että seuraava skannaaja ei näe, mitä me ollaan skannattu, niin laitetaan tyhjä ruutu tuonne skanneriin. Ja skannataan se vielä viimeisen. Joo. Tämä tässä. Sitten ohjelma voidaan sulkia.
Ja täällä on tämä skannauskansio. Ja siellä on meidän skannaavat kuvat. Nämä kannattaa imuroida mukaan ennen kuin lähtöä ja poistaa täältä kansiosta. Tämmönen juttu.